Thank you.
Thank you.
me yhdessä lähdemme pois. Kujat raukeat saattavat meidät ohi muurin ja temppeleiden. Matka on pitkä kuin varjo, valo vaipuu jo vuoriin taa. Tutun raskas ja ruosteinen portti, tuttu oliivin tuoksuinen maa. Koettaa meidät puutarhaan, Getsemanen. Hyvää pitkäperjantain iltaa ja tervetuloa mukaan hiljaisen viikon hiljaisimman illan tunnelmaan yhdessä Jipun ja Miikka Kallion kanssa. Tervetuloa Lahteen, Jippu. Ilo saada sinut tänä iltana tänne meidän seuraamme. Kiitos. Mitä sulle kuuluu? Kysymys, johon ei näin lyhyellä ajalla pysty vastaamaan, mutta prosessia, isoja muutoksia elämässä ja kasvua, kipeyttä, paljon kipeitä asioita on joutunut kohtaamaan. Paljon tietynlaisessa semmoisessa uskon kriisissäkin myös, ehkä se on hyvä, että ikään kuin se Kristussuhde vahvistuu. Ja monenlaista äitiyttä, oma,
oman pojan kanssa oppimista. Tosi paljon semmoista kaikkea, mikä on vähän epämukavuusalueella. Ei nyt niinkään äitiys, mutta mä elän nyt vähän epämukavuusalueella. Isoja teemoja elämässä. Isojen laulujen ääressä ollaan tänään. Saadaan kuulla sun 7. ja tuoreemmalta albumilta Getsemane lauluja ja vähän muutakin ohjelmistoa. Millainen merkitys näillä biiseillä, näillä lauluilla ja tuolla levyllä on sulle sun tuotannossa ja sun elämässä? Tämä on mun merkittävin levy. Joonatan Rautio on mun rakas ystävä ja mun mielestä hän on onnistunut tekemään ehkä kauneimpia sovituksia kuin koskaan kukaan aiemmin vanhoista hengellisistä lauluista. Mä halusin tehdä tämmöisen verilaululevyn silloin uskontulon jälkeen noin 9 vuotta sitten. Ja jotenkin Kristuksen veri on näytellyt mulle aina valtavan isoa kuvaa toipumisessa, kasvussa kristittynä. Jotenkin ne laulut, mitä sillä levyllä on, niin mä oon valinnut ne kaikki niin kuin sen sydämen mukaan ja sen rikkinaisen sisimpäni perusteella. Että mä oon itse tarvinnut niitä lauluja ja tullut siihen tulokseen, että luultavasti joku muukin saattaa kaivata näitä lauluja. Aivan varmasti. Ja mä uskon, että tänään meitä on tässä kuulemassa tai kotona kuulemassa ihmisiä, joita nämä laulut aivan varmasti koskettaa.
sua, että näkisin. Joo. Seuraava laulu on mun oma sävellys Rakkauden reunalla. Jotenkin tällä hetkellä tämä maailman kipu ja kärsimys, mitä saadaan taas nähdä ja kokea, on herättänyt uudelleen henkiin tämän laulun. Mä alun perin sävelsin tämän Romanian katulapsiprojektin hyväksi ja tässä on tehty sellainen musiikkivideo ja myös dokumentti. Ja mä vierailin tosiaan Romaniassa operaation joululapsen kanssa ja vein sinne niitä joululahjoja jossain vaiheessa ja sitten haluttiin tämä laulu. Tässä laulussa mä pohdin sitä, kuinka tahtoisin näillä käsillä pitää sua nyt kädestä tällä hauraalla Rakkauden reunalla. Sirpaleet ja tähdet, maahan heijastuu. Luulin, että lähdet, kun mun haavat paljastuu. Ihminen on valmis viimeinkin tuntemaan. Millainen on sylin, joka tahtoo rakastaa. Kädet väsyneinä, maan multa puristaa. Elävällä huolella, kun se etsii rakkaitaan. Sinä olet toivo, kun kukaan muu enää. Sinuun tartun kiinni. Antaisin koko elämän
saisin pysyä tällä auraalla reunalla. Hylättyjen nimet uudelleen annetaan, rakkautta täynnä on kuiva erämaa. Jeesus, olet siinä, kun pelko antautuu. Kärsimyksen voittoon heikko tarrautuu. Särkyneenä seison, kun kuulen tuomion. Tajuanko koskaan, mut lunastettu. Näillä käsillä pitää sua nyt kädessä tällä auraalla rakkauden reunalla. Antaisin koko elämän, että saisin pysyä. Sulta ja Kai Kortelaiselta ilmestyi tässä tänä keväänä tai helmikuussa kirja, kun perhonen lakkaa hengittämästä, ja siinä sä kuvaat tosi avoimesti, jotenkin ihailtavan avoimesti sun elämää. Ja sieltä sun elämä eri vaiheista nousee yhtenä vahvana teemana suru ja kärsimys, ja sä siellä nimeät muun muassa tämmöisiä Getsemane-tiloja, joita elämä on tuonut eteen. Haluaisitko kertoa jotenkin, että millaisia näköaloja niin kuin suru ja kärsimys, ja sitten toisaalta me ollaan tänään pitkässä perjantaissa, niin on avannut sun elämässä? Ehkä mä oon ollut tämmöinen niin kuin kärsimyksen evankelistakin Suomessa, että mut on tunnettu siitä, että lauletaan haavoista, puhutaan haavoista. Ehkä aluksi sitä niin kuin rakastuu omiin haavoihinsa, tarvitsee niitä, elää niiden kautta, kiintyy niihin, rakastuu niiden tuomaan syntiin.
siis ikään kuin alkaa elämään, jos ihminen elää haavoinsa kautta, hän elää loppujen lopuksi synnin orjana. Haava on sidoksissa mun mielestä tietyllä tavalla ihmisen syntisyyteen. Haava on usein tullut synnin seurauksena. Omien tekojen, syntisten valintojen seurauksena syntynyt haava. Mikäli ei puhuta siitä, että vanhempien synnit on esimerkiksi lyöneet haavoja ihmiseen. Sitten kun sä alat elämään niiden haavojen kautta ja sä jäät niihin kiinni, siitä syntyy semmoinen kierre. Ja sitten kun tullaan uskoon, niin sitten sä alat puhumaan niistä haavoista. Ja sitten ollaan taas kierteessä. Niin nyt mä oon oivaltanut, että paljon enemmän mä haluan puhua Kristuksen haavoista. Hänen haavoillaan oli ikään kuin merkitys. Ne muutti maailman. Ne haavat, mitkä Golgatalla lyötiin, niin ne ovat se toivo. On tärkeää, että ihminen havaitsee omat haavansa, mutta semmoinen niin kuin minäkeskeinen haavoissa rypemisen kulttuuri tai maailma, johon mä kotona myös kasvoin, niin sitä mä oon lähtenyt tämän viimeisen vuoden aikana haastamaan, että voisiko nyt nämä loppua, nämä Getsemanen hetket. No, rehellisyyden nimessä tuntuu, että olen Getsemanessa tänään enemmän kuin koskaan. Ja siitä tuleekin mieleen, että miten se on mahdollista, että ihminen päätyy uudelleen ja uudelleen samaan paikkaan. Ihmiselämän paradoksi. Niin. Lähtee ikään kuin pakoon haavojaan ja palaa haavaan. No, hiljaisen viikon tunnelmissa me eletään ikään kuin läpi koko ihmiselämän niin kuin tunneskaala. Ja sä niin kuin tuossa kirjassa kerrot sitä sun elämää ja sitä skaalaa, mitä sä olet elänyt. Ja sä ehkä tuossa vähän sanoitkin jo siitä, mutta mikä niin kuin tänä pääsiäisenä hiljaisen viikon eri tunnelmista, mikä jotenkin resonoi sulla? Onko se tämä pitkä perjantai vai kenties joku muu tunnelma? No, musta tuntuu, että mä oon lapsesta asti elänyt ikuista pitkäperjantaita, että se oli meillä semmoinen juhla, jolloin kaikki oli pimeätä, ei ollut televisiota, ei ollut, mutta kasvatettiin siihen niin kuin suruharsoon, ja että äiti oli seurakunnassa töissä ja otettiin kaikki, vietiin se ruusu vaan sinne ja mustaksi vedettiin kaikki. Niin se samanlainen tummuus sielussa, että tuntui, että me oltiin semmoinen pitkäperjantain koti. Mä luulen, että se on semmoinen jonkunnäköinen jonain aikana kristillistä kasvatusta saaneiden ihmisten ehkä myöskin sukupolvikokemus. Jos me mietitään omia vanhempiamme, vaikka meidän ikäisten ihmisten, joo, ja siitä eteenpäin tai taaksepäin, niin pitkä perjantai on ollut varmaan semmoinen, että silloin ei paljon ole saanut nauraa, ei ole saanut. Ei mitään. Ja se ei haittaa mitään, mutta se oli pyhää mulle. Mä tunsin sitä pyhyyttä silloin, mutta ei ole mitään, jos ei ole ylösnousemusta. Ja kyllä mulle tänä päivänä resonoi se toivo. Ja sen takia musta Paavali sanoo upeasti, että olemme, jos me julistamme toivoa vain tämän maailman ajaksi, olemme kaikkein säälittävimpiä. Ja mun mielestä se on niin loistava Paavali rehellisyyden perikuva, päin näköä jätkä. Tarkoittaa mun mielestä myös sitä, että jos me vaan katsotaan kärsivää Kristusta, joka kuoli ristillä, ja that's it, niin me emme ole pelastettuja. Eikä me olla vapautettuja, eikä meillä ole myöskään mitään toivoa. Me voidaan ihan kuinka monta harsoa vaan laittaa ja kauniit kirkon alttarit. Mutta meidän täytyy muistaa, että Kristus ei jäänyt ristille. Ja sen takia mä korostan myös nykyään pitkäperjantaina musiikillisesti myös tässä konserttikokonaisuudessa jo sitä aikaa, jolloin Jeesus on ylösnoussut. Kyllä. Ja tästä päästään mun mielestä myös siihen, että tulee aika, kun Jeesus tulee takaisin. Ja kaikki on hyvin ja kyyneleet tullaan pyyhkimään. Se on todellisuutta.
Dolorosa, kansa Jerusalemin, nähdä tahto miehen kuoloon tuomituun. Sota yhettiet raivaa, väkijoukko tunneksia odottaa. Siinä kulkee verissään, roskan jäljet selässään. Tappurainen kruunu päätä runtelee. Joka askel on tuskaissa, pelkkä huudot vaieten hän kuuntelee. Kulkee Via Dolorosa, sytön uhri Karitsaa. Kulkee Kristus, Messias ja kuningas. Pelkkää rakkauttaansa hän valitsee ja käy tentiin. Kulkee Via Dolorosa kulkien Golgatalle. Vain tuo rakkaus on syy askeliin, tuskaisiin verisiin, jotka Dolorosa kulkien Golgatalle. Mikä sun elämään tuo toivoa silloin, kun on pimeätä? Esimerkiksi nyt, kun on pimeätä. Nimenomaan tämä, mitä mä sanoin, että mun mielestä toivo on taivaassa. Siis se, että mä niin paljon olen odottanut lähiaikoina Jeesuksen takaisin tulemista, enemmän kuin sille, ihan kuin silloin lapsena. Mä muistan pienenä, kun äiti kertoi, luettiin kirja, Raamattua ja muuta. Mä aina odotin sitä, että koska se nyt tulee. Mä tiedän ihmisiä, että on joillekin hirveätä. Ne taas traumaattisesti pelkäs, että jos viljat valjenee eikä pääsekään mukaan. Mä tiedän myös sen. Mutta meillä se esitettiin aina semmoisena, että sit kaikki kipu loppuu, tämä alkoholismi loppuu, riidat loppuu, katkeruus on ohi. Ja nyt kun on tämä kaikki sota, tämä kauhea kärsimys ja ihmisten elämät ja kautta aikojen, niin sitä on ruvennut ensimmäistä kertaa miettimään enemmän sitä taivasta, kun että mä nyt tähän hetkeen kauheasti toivoisin, että Jumala ratkaisisi mun ongelmat. Vaan mä hyväksyn sen, että ehkä hän ei ratkaise ja ehkä mussa on sellaiset ongelmat, joita ei voi myöskään ratkaista psykoterapialla eikä polvirukouksella, mutta toivo on siinä, että mä oon pelastettu, jos mä pysyn sillä taivastiellä, minne mä olen armosta päässyt. Ja siksi mä saan toivoa, kun mä illalla käyn nukkumaan
Ja mä mietin, että tässä ei ole kaikki. Upeasti sanottu. Mä itse ajattelen just näin, että kun sä sanoit sodasta, että se mikä tuo toivo on, että tässä ei ole kaikki. Tämä ei ole koko todellisuus. Tämä, mitä me tässä eletään. Kiitos todella paljon, Jippu, siitä, että tulit Lahteen ja tulit viettämään tätä pitkäperjantain iltaa meidän kaikkien kanssa. Ja kiitos erityisesti sinulle, joka olit mukana tänään näissä tunnelmissa. Haluan toivottaa sinulle ja sun läheisille koko sun elämääsi hyvän Jumalan siunausta Herran siunauksen sanoin. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.
Seuraava virsi ei olisi pääsiäistä ilman tätä laulua. Mieletön teksti, joka kuvaa oikeastaan kaiken oleellisen. Nyt köyhä, syntinen riennä luo Herran Jeesuksen. Saat rauhan, lohdutuksen haavoissa Kristuksen. Herra, niin lohtua vailla tänään edessäsi. Koko maailma vailla lohtua, vailla turvaa, vailla rakkautta. Kuule meitä, armahda minua syntistä. Thank you.
mutta tie se on taivaassa, joka on.